Hei YouTube, kuule. Miksi kaikki laittaa YouTubeen videoita nykyään sillä tavalla, että idea on hyvä ehkä, asiaa olisi, mutta sen voisi laittaa lyhyempään muotoon tai mieluummin tekstinä. Tai jos on pakko olla video, niin voisi olla vaikka pelkät tekstit siinä sitten kuitenkin sen sijaan, että puhutaan siihen ja kaikkien ääni kuulostaa ihan sonnalta, että enimmäkseen naiset varsinkin ne on semmoisia tai sitten jotakin semmoisia puheenvammaisia kaikki. Ei saa mitään selvää kenenkään puheesta. Ja sitten sekin vielä, että jos jotakin järkevää asiaa selittää, video voi kestää vaikka puoli tuntia, vaikka jostakin sointuteoriasta tai jostakin mielenkiintoisesta, niin onhan se tietenkin sille, joka selittää sitä juttua, niin se flow siinä ehkä hyvä. Se voi olla ymmärrettävää, järkevää sitten hänelle, tai jos olisi vaikka oppitunti jossain koulussa, niin voisi ihan helppo silloin pysyä mukana ja kiinnostaa olla mukana. Mutta minä katson netistä videoita, mä haluan äkkiä löytää infoa. Mä mieluummin lukisin kaiken. Ei minua kiinnosta sen mutin ja selittely siitä, että kuinka tämä on tätä ja tätä ja tätä. Toistetaan samaa koko ajan. Selitetään itsestäänselvyyksiä niin kuin pikkulapsille. Tätä samaa on niin kuin tosi monessa, varsinkin niin kuin musiikkijuttuissa ja sitten kaikissa tiedejutuissa, matematiikassa. Väännetään monimutkaisia tiedeasioita niin kuin pikkupenikalle. Ei niin kuin jotakin lukio- tai ammattikorkea- tai yliopistotason matematiikkaa yleensä selitetään 5-vuotiaille. Että selittäkää nopeammin ja tehokkaammin ne asiat, tai mieluummin kirjoittakaa ne. Siis jumalauta, vitu YouTube. Siis mulla ei kestä järki. Minä halusin löytää infoa täältä saatana paremmin. Ja jos joku tämä videon katsoo saatana, niin nyt poista internet. Poista itsesi internetistä. Poista internet. Lue kirjoja tai älä lue mitään. Minä olen ihan tosi lähellä, että minä vittu hirtään itteni. Eihän tässä ole mitään järkeä. Saatana, haista vittu internet. Haista vittu. Ja painakaa kaikki vittuun täältä.